Morjesta kaikille sinne ruudun toiselle puolelle. Tervetuloa seuraamaan elonurkkaa. Squid Game. Tää on mielenkiintoinen sarja. Voi olla, että joidenkin silmissä tää voi olla jotain Battle Royalen kaltaista viidettä. Ja tosiaan Battle Royalehan oli tämä 2001 vuoden tämmöinen teos, jossa tämmöiseen pieneen saareen laitetaan joukko koululaisia ja aina tehtävä on hoitaa itsensä hengiltä. Mulla on tosiaan tästä leffasta jotain, toisesta kerrasta mulla on jotain tosi kauan aikaa sitten, mutta ensimmäinen kerta mulla oli semmoinen, että tää on kyllä mielenkiintoinen teos. Anteeksi. Niin, sieltä tässä samalla itseäni. Mutta tosissaan niin tämä tosissaan ilmestyi noin viikko sitten taas ilmestyi Netflixiin ja tosissaan se oli semmoinen mullekin semmoinen tilanne, että mä aluksi uskottelin itselleni, että tämä on joku luultavasti kuin elokuva, mutta tämä kuitenkin paljastuu sarjaksi. Mutta se, että minkälaisessa sarjassa, niin mä hieman sitten ajattelin antaa semmoista omaa tiettyä aikaa sille ja puntaroida ja pohtia, että mikä se voisi olla periaatteessa. Kunnes sitten mä ryhdyin katsomaan sitä ensimmäisestä jaksosta lähtien ja mä olin koukussa saman tien. Ja tää on vähän semmoinen sarja, mikä oikeastaan vaatii ehkä enemmän keskittymistä tiettyihin hahmoihin, mutta tämä kuitenkin menee sen verran mielenkiintoisen alueelle, että loppuun käytännössä katsoen sekä että julma, mutta myöskin semmoinen odottava. Mutta mistä tosissaan sarja kertoo? Se kertoo joukosta ihmisiä, jotka ovat tämmöisessä pienessä velan kierteessä tai muutenkin taas veloissa tai ongelmissa elämänsä asian suhteen. Ja jokainen näistä ihmisistä on valikoitu erilaisilla tietyillä systeemillä tämmöiseen kilpailuun tai haasteeseen tai mikä tästä onkaan tai oikea nimitys sille. Ja ne on viety semmoiseen mysteeriseen paikkaan ja ne, jotka ovat tavallaan kisan osuus osallistuneita lähes lukoon melkeinpä omasta tahdostaan, niin heille on asetellut tämmöiset turkoosin väriset haalaripuvut, tämmöiset siniturkoos, mikä taas onkaan, ja sitten heitä valvoo kisan aikana semmoiset pinkkeihin kautta violettiin haalareihin sonnustautuneet hahmot, joilla on tämmöiset erilaiset maskit päällä, joissa on kuvioista kolmio, ympyrä ja kolmio ja heitä on yhteensä siinä kisassa 456 kappaletta ja jokainen näistä on niinku tosissaan oman tahdonsa niinku vastaan tässä tilaisuudessa ja tämä itse alue missä ne on. En tosissaan kerro mikä se on, koska se paljastuu enemmän ekan jakson aikana. Niin jokaisella tosissaan on tavoitteena saada semmoinen iso rahasumma, millä ne voisi sitten maksaa velkaa niille, kenelle se on niille velkaa. Ja ilmeisemmin nämä, jotka etsivät näitä ihmisiä sitten, tietävät jo etukäteen näiden määrityn summan paljon on velkaa, ja joista sitten tämä meidän päähenkilön pientä näyttelee Lee Jung Jae, eli päähenkilön nimi on Shang-Chi Shun, tai mikä tässä onkaan oikein nimi, sori, mä teurasan tässä nimiä tosi paljon, jotenka semmoinen muistutus siitä. hän tosissaan on pistänyt rahaa palaamaan ravipeleihin ja on velkaa tämmöiselle mafiajengille ja luultavasti triadeille, mä en ihan varma. Ja sitten
hän sitten saa tämmöisen tilaisuuden osallistua tämmöiseen peliin metroasemalla, jonne tulee semmoinen tuntematon mies tämmöisessä hyvin fiinissä bisnesmiespuvussa. Ja hän antaa tälle miehelle mahdollisuuden voittaa, oliko se nyt, koska tämä on kuitenkin jenirahoja, ja mä en oikein niitten perässä pysy, mutta aika suhteellisen kasan mammana. Ja heidän pitää pelata semmoista peliä, jossa kummallakin on se on vähän semmoinen monimutkainen peli selittää, mutta siinä kuitenkin koitetaan saada yksi tämmöinen paperimetikka toisin päin, ja sitä saa sitten rahaa. Mutta tämä Shang-Chi-Jun, tai mikä on sunkaan nimi, niin tämmöinen päähenkilö, niin tosissaan, niin kun se epäonnistuu siinä tilanteessa, niin tämä fiini, bisnesmiespukuinen kaveri sitten läpsää sitä tätä poskelle sitten ihan luvan kanssa. Ja niin pitkälle, kun tämä meidän päähenkilömme saa tämän rahatuko sitten tassuunsa, niin hän sitten niin kuin tavallaan on valikoinut tähän hommaan sitten mukaan. Ja hän saa sitten, kortin tietoa niin kaikki niille. Ja sitten kun tämä päähenkilömme tosissaan joutuu tänne paikkaan, sitten, missä se tapahtuu, niin siellä sitten selviää niin kuin pikkuhiljaa, että mistä tässä koko hommassa on kyse, että mitä nämä on nämä jutut, mihin näin tilanteen keskellä joutuu. Ja jos joku muistaa lapsuudesta leikkejä, kuten vaikka piilossa tai kirkorotta tai hiippa tai mitä tässä tavallaan niin niitä on, että tämmöisiä lasten leikkejä ollut aikoinaan, niin tämä sarja menee vähän samalla teemalla. Mutta tämä niin sanottu Squid Game on sarjan lopussa, ja se on semmoinen monimutkainen peli selostaa, mutta ennen sitä tosissaan mä mainitsen ainakin ehkä pari semmoista leikkiä, mitä tässä tulee vastaan, joista kummatkin on suhteellisen intensiivisiä, koska nämä seuraavat siitä sitten on vähän semmoisia puolikseen intensiivisiä mumma kuin oli, mutta kuitenkin nämä kaksi ensimmäistä oli semmoiset, että Eli käytännössä katsoen nämä jokainen hahmo tosissaan tässä sarjassa, mä tuon kohta kertoa vähän niistäkin, minkälaisia ne on. Mä toivon mukaan ne kaikki ne täältä hahmoineen, kaikki ne täältä tuosta sarjan sisältä, mutta tässä on muutama semmoinen, jotka oli tosi hauska, jotka oli semmoisia niin kuin aika surullisia tapauksia. Ja tosissaan näistä leikeistä mä mainitsin vain kaksi. Nämä on tämän semmoisia niin kuin osittain haasteita, mutta myöskin tavoitteita, mutta niiden näkemisen puolesta on vähän semmoinen puoli, jonka kohdalla mäkin olin vähän silleen, että okei, okay, that's way too much. Se oli niinku semmoinen, ehkä niinku mulla semmoinen, mikä niinku tosissaan laski multakin vähän pisteitä sen idean puolesta, mutta kuitenkin, eli nämä leikit tosissaan, eli ensimmäisessä leikissä leikitään tämmöistä liikkeä kuin nimeltä liikennevalot. Eli on tämmöinen iso alue, hiekka-alue, ja kaukana näistä kilpailijoista on semmoinen maaliviiva. Ja aikaa muistaakseni taisi olla, oliko se noin 9 vai 10 minuuttia, vai oliko se vähemmän. Ja niiden tavoitteena oli mennä tämän viivan ylitte. Mutta niillä oli semmoinen uhkatilanne siinä, että jotkut, jotka tietävät myös sarjan mainoksistakin, ja meemeistä ja kiitos myös TikTokille, koska sekin on sielläkin tarjentanut. Thank God. Niin on tämmöinen iso semmoinen robottimainen nukke, joka sitten niin kuin on tällä niin kuin tavallaan puuta niin kuin vasten kattoo päällä. Ja siellä sitten kuuluu sen taustalta, että punainen, keltainen, vihreä, ja sen pää kääntyy, ja sitten jos joku liikahtaakin, niin ammutaan. Kyllä ne ammutaan. Eli yksikin pieni virheliike tai lipsahdus tai horjahdus tai mikä tahansa tämmöinen tai pelkästään aivastuskin tai yskähdys tai mikä tahansa tilanne, you're out of the game. Ja siinä vaiheessa mä olin silleen, että I wanna see this show now. Ja sitten ketään tahansa sitten jää käydessä henkiin tässä seuraavassa pelissä, mennään tämmöiseen vähän keskikokoiseen huoneeseen, no spoilers of course, jossa sitten ne saa tämmöisen sokerista. Mä en muista, miten tämä ainetta on tehty. Tämä on semmoinen sokeri keksi kuitenkin tai tämmöinen. Mä en saa sanoa tarkkaan, mikä se on. Ja siinä on joku tietty kuvio. Siinä on tämmöinen, siinä on sateenvarjo, tähti, ympyrä tai sitten, oliko siinä joku muu vielä, yksi lisää. Ja
sen tavoitteen, sen tehtävän tavoitteena on ottaa joku neula, tai ihan pelkkä neulakin kelpaa, niin tai mikä tahansa tapa, saada se kuvio pois sieltä keksin niin sanotusti sisältä, että se niin ei hajoa sitten. Ja jos pienikin kulma lähtee siitä kuviossa tai tämmöinen näin, niin se tulee se joku pinkki hallaripäinen kamera siihen niin ja ampuu sut siitä. That's the name of the game. Ja sanotaan näin, että mun kohdalla tämä sarja oli just semmoinen, mitä niinku mä halusinkin, koska mä haluan nähdä semmoista, joka niinku tuntuu tutulta, mutta siinä kuitenkin on hienoja semmoisia pieniä käänteitä. Ja kun puhutaan näistä päähahmoista, mihin me tutustutaan, niin sieltä löytyy semmoisia aika semmoisia niinku mielenkiintoisia nimikkeitä, kuten onko tämä muistakseni tämän hahmon, tai näyttelijän nimi on jos nyt onkin tämä vanha mies, Il Nam, jota näyttelee Hideo Kimura, ja hän on niinku tämän kilpailukisan tai tämän haasteen tai tavoitteen tilanteen ensimmäinen osallistuja, numero yksi, niin, mikä lukee hänen haalarissaan. Ja tämä on semmoinen hahmo, joka niinku aika lailla on sarjan yhteyteen mielenkiintoisena tavalla merkittävä, mutta mä kuitenkin kerron millä tavalla, mutta se on semmoinen vähän niin kuin, että se oikeasti herättää tunteita puolia toisiin toisin sanottuna, mutta Hideo Kimuralle oikeasti mä annan isosti preissiä kuitenkin tästä suorituksesta. Tämä oli ehkä tämän vuoden hienompia suorituksia niinkin vanhalta mieheltä, jos se nyt oli tämä hahmo. Ja sitten on muistan näitä kasvoja, kun täällä on, niin no sitten tässä on semmoinen, tässä on semmoinen tyttö, joka on osittain mukana ollut tämän päähahmon niin kuin oman tilanteen, tragedian tai niin kuin tilanteen keskellä, aiheutti pienen semmoisen kaauksen. Sitten tässä on semmoinen nainen, joka okei, tuolta pelottava. Anyway, kuitenkin, niin hänellä on taipumus veljellä ihmisten seurassa, ja hänellä on suhteellisen iso taipumus päästä myöskin päästämään irti himojaan. Eli sanotaan, että hänellä on hieman vaikea pitää itseään kurissa muutenkaan. Ja tässä on muutenkin semmoisia hahmoja, mitä te viitti ihan sille, koska mä kuitenkin muistan tiettyjä hahmoja, mutta ei kuitenkaan niin nimeltään jäänyt päälle, mutta nämä on kuitenkin semmoisia, joista niinku löytyy semmoisia hyviä puolihahmoja, semmoisia, mikä niinku tuntuu oikeasti heikolta, mutta sitten myös semmoisia, jotka niinku oikeasti käy niinku omaan suosikkipintaan. Ja kukaan tosissaan sitten on kaiken tämän takana, mistä tämä idea on lähtenyt ja minkä takia. Se on kanssa itsessään semmoinen paljastus, mikä niinku tavallaan mullekin vähän ei ollut silleen niinku, mulle se oli sinänsä aikamoinen niinku shokki suoraan sanottuna, kun kaiken takana oli. Mutta ehkä se loppu kuitenkin hieman haki semmoista, että onko tässä kuitenkin jotain enemmän takana, ehkä mahdollisesti. Se nyt on mahdottomuus kuitenkin. Tässä myöskin punnitaan kahden ystävän menneisyyttä tulevaisuuteen asti, myös tämän kisan yhteydessä. Tässä on yksi näistä triadipomoista, tai pomojen näistä tyypistä, joka oli mukana tässä alkupäässä, niin hänkin tulee mukaan tähän kisaan sitten, mutta no, se nyt on vähän eri juttu, mikä takia hän tulee siihen mukaan. Jos hän taas olla mukana triatiporukassa, mä en niin tarkkaan muista. Mutta ainakin sanotaan näin, että tässä on just semmoinen julmuus oikeasti pelissä läsnä. Ja jos mä voisin vähän kuvailla tätä sarjaa, niin tämä ei ole kuitenkaan mikään tyyli Hunger Games, tai tyyli just tämä Battle Royale tai tämmöinen näin, mutta sanotaan vaikka, että tämä Running Man meets Old Boy. Vähän semmoinen vaikeasti sanottava premiisi, mutta siihen kuitenkin mä pyrin tällä tavalla niin kuin tähtäytymään tällä tavalla, tai kuitenkin mä itse näin tämän sarjan siinä maussa. Ja tässä muutenkin on semmoinen koko ajan semmoinen tunnelma oikeasti päällä, että se, miten mä sen muokkaisin silleen, että mä en voi olla liikaa.
Tämä ei ole semmoinen niin, tätä voisi sanoa, että tämä on raaka. Eli jos on katsonut Oldboyn, tämä on raaka, mutta siinä maussa, että kuka mieltää tämän raakaksi sarjaksi. Ja samoin myöskin mä ihastelen sitä, miten nämä tekijät sitten otti aiheeksi osissaan käyttää tämmöisiä lastenleikkejä niin tavallaan niin tämmöisessä haasteessa, mikä niin itsessään oikeasti on aika julma. Eli jos näin sanottu mahdollinen jatkokausi on tulossa, niin olisi kiva nähdä, jos, tai mielenkiintoista nähdä, jos siellä löytyisi muita lastenleikkejä samanlaisella teemalla, mutta mä kuitenkin odotan vähän semmoista kakkoskautta, mikä voisi oikeasti vaikka sitten luvun päättää tähän näin. Koska mun mielestä tämä päättyi ihan täydellisesti, ja tämä olisi voinutkin päättyä täydellisesti, mutta jostain kun mielestäni taas tuli semmoinen pieni varmaan semmoinen, että tässä on kuitenkin jotakin taustalla voi olla, mutta kuinka paljon se rikkoo tätä universumin sisältöä ja tätä tilannetta itsessään, niin let's see what happens. Koska mä oon nykyään ollut semmoinen, että mä en, jos tämmöiset sarjat, missä luodaan tämmöinen uudenlainen universumi ja hahmot, tilanteet, heidän tarinan taustalta, niin jos se tuntuu siltä, että sitä pystytään jollakin tavalla jatkamaan, I'm fine with that. Mutta mun mielestä kuitenkin Suicide Squad, no niin, mä tein sen, koska mä muutama päivä oikein sanon tätä pelkästään Suicide Squad nimellä, koska tämä nimi on niin vaikea. Mutta Squid Game tosissaan tuntuu vähän enemmän siltä, että se olisi voinut päättää jopa yhteen tiettyyn kohtaukseen, ja that's it. Mutta en tiedä sitten mikä on jatkumo, se sitten selviää sitten itsessään. Mutta mä en kuitenkaan kerro, millä tavalla tämä jatkuu tämä sarja sitten. Mutta tämä on kuitenkin semmoinen sarja, joka niinku tavallaan oikeastaan tulee, ei välttämättä jakamaan kaikkia, mutta tämä on kuitenkin semmoinen, mikä niinku kannattaa aloittaa ensimmäisestä jaksosta eteenpäin. Ja jos jollakin tavalla kiinnostaa ensimmäisen jakson jälkeen, niin sitä voi jatkaa kyllä ihan turvallisesti eteenpäin. Mutta mitä enemmän oikeasti tämä sarja rakentaa ja build-upaa oikeasti kaikkea tätä niinku semmoiseen atmosfääriin oikeasti, niin kuin mulla itsekin tuli se hyvin vaikea tilanne oikeasti katsoa tätä, koska just niinku semmoiset haamat, mistä oikeasti itse välitti, jos niillä on ollut tapahtumaan mitään niin ilkeätä kuitenkaan. Tässä on yksi semmoinen leikki, mitä mä tosiaan tuu spoilamaan, mutta siihen liittyy kuitenkin yksi tietty vieton peli, mikä nyt käytännössä katsoen on multa itselläni ollut poissa lapsuudessa, mutta kuitenkin tämän sarjan yhteydessä kuitenkin ymmärsin, että tätä peliä voi päätä monella eri tavalla, ja se sitten ratkaisee sen, että kukaan sitten kun sen häviää, niin se sitten tippuu joukosta pois. Ja sen jakson loppupuoli oikeasti otti niin kuin silleen mun kohdalla silleen, niin kuin, että no, no, no. Että niin kuin siinä vaiheessa mä niin kuin olin huolissani erään hahmon kohtalon puolesta. Ja sitten mä tykkäsin kanssa semmoista jaksosta, missä nämä eri puolet rupesi oikeasti tavallaan käytännössä katsoa niin kuin vähän karsimaan muita pois joukoista. Se oli niin hienosti rakennettu kohtaus, että oikeasti mä pidän sitä ehkä tämän vuoden hienompana hetkinä missään TV-sarjassa. Tässä on aika hyvä musiikkikin, tosin sitä nyt on hyvin minimaalista tämä musiikkia tässä sarjassa, mutta tässä kuitenkin vähän palki oikeasti niin kun haluaa tutustua näihin hahmoihin enemmän. Mutta sitten voi tulla joku sellainen hahmo, mikä niin kun oikeasti meille vaan jää semmoista, niin kun, ei nyt pintapuolella, mutta sellaisessa vaan, että se kertoo itsestään jotakin, niin sitten yhtäkkiä seuraavassa jaksossa voi olla niin kun tavallaan kaput, mutta millä tavalla sitten en tosissaan mene spoilaamaan. Mut sitten tässä on kuitenkin just se yksi tietty henkilö, en kerto siis kuka, joka oikeasti vetää tätä sarjaa puoleensa, mutta vaan sen puolesta, että kun sä seuraat tämän hahmon liikkeitä ja miten se kulkee, niin siitä voi vähän päätellä tiettyä asioita, mikä linkittyy sitten tuleviin jaksoihin siitä eteenpäin sitten. Tätä sarjaa tehtiin noin 9 jaksoa, päälle päin tunnin kestys ja kaikki. Tosin yksi jakso, mä en kerro missä kohtaa, niin se on vähän lyhyempi, mutta se kuitenkin mun mielestä oli myös semmoinen hieno niin sanottu tämmöinen, että pieni tämmöinen NS-tauko. Ennen varsinaista hetkeä sitten seuraavaksi. Ja tää on semmoinen hyvin niin kuin hyvin rakennettu tarina. Ja mä tykkäsin tosissaan kaikesta, mitä tää sarja oikeasti tarjosi meikäläiselle. Ja oikeastaan niin kuin pelkästään tämä koko konsepti oikeasti on siinä mielessä aika julma, koska oikeasti ajattelee, että niin kuin aina kun me lapsenakin leikittiin leikkejä ja kaikkea, niin aina kun joku hävisi oikeasti, niin tuntui niin kuin pahalta oikeasti sen kokea se.
tätä sarjaa katsoo, niin you can hurt yourself a little more. No, not a little more. So much more with this one. Miettipä oikeasti, jos vaikka leikitään hippaa. No totta kai siinä vaiheessa hippaa leikitään Squid Game maailmassa, sut ammutaan, kun löydetään. Tai kerkorottaa. Mä muistan, miten kerkorottaa leikittiin, mutta siitä on tosi kauan, kun mä pentuna sitä leikin muiden kakarunan kanssa jossain lasten tässä jossain niin kerrostelualueella. Mutta se taas muistuksena olla silleen, että mentiin piiloon sitten joku etsimään jotakin. Jos joku näki sen tyypin, ja se hyökkäi sinne paikalle, niin se pistää sen niin tyypin nimet niin kirjoilemaan. Sitten jotenkin sieltä taas mennä joo. Ja sitten tosissaan oli murha ja se, missä niin ollaan ringissä, sitten joku tapetaan, joko silmäiskulla tai sitten pistettiin risti X-merkki tuohon selän tai niskan puolelle. Ja kaikkea tämmöisiä, mutta mä en tiedä sitten, miten laajaksi tämän sarjan yhteydessä voi muodostua sitten, jos tulee pitkäkin juttu, mutta kuitenkin niin tämä vetää niinku semmoisen oman pienen osansa siitä, ja se, että ketkä niinku tavallaan seuraa tätä, oli mun mielestä tämän sarjan aika heikoin puoli, koska se oikeasti tuntui semmoiselta liian väkinäiseltä ratkaisulta. Mutta päällisen puolen, niin mä oikeasti tykkäsin tästä aika paljon, mutta mä en välttämättä toivo jatkoa tälle. Et jos jonkinlaisia jotkut tekevät ja traileri ja ennakkotiedot antaa jotakin hyvää lupausta, niin kyllä mä mahdollisesti voin jatkaa tätä sarjaa, mutta mä kuitenkin haluaisin vaan todeta sen, että tämä päättyi juuri oikeanlaisella tavalla. Mun kunhan vaan oikeasti vaan luottavat itseensä paljon paremmin ja voisi oikeasti vähän globaali, minkä rakentetaan kaikkea, että ei välttämättä sijoitu vain yhteen paikkaan. Tämä voisi oikeasti olla vähän omaanlaajuisempikin. Ja mä osittain muistelin tätä katsellessa myöskin kahta elokuvaa. Eli en Hunger Gamesia tai Battle Royale tai Running Mania, vaan Mayhem ja Belko Experiment. Ja Belko Experimentin idea tosissaan oli se, tämmöinen iso toimistorakennus. Käytännössä katsoen ihan niin kuin ei missään. Ja se paikka sulkeutuu ja oliko se noin 24 tuntia aikaa, kun joka ikinen toimisto työntekijä piti tappaa itteensä. Ja se oli elokuvana siinä mielessä ihan hyvä. Mä kyllä voisin katsoa se uudestaan ja katsoa, onko siinä edelleen mulla mitään tarvittavaa. Ja Mayhem on sitten vähän toista luokkaa, missä ollaan tosissaan toimiston rakennuksessa, mutta semmoinen ärhäkkä virus pääsee siellä sitten lävitse. Ja porukka rupeaa tekemään vähän enemmän sekoilua kuin mitä muut elokuvat ja tämmöiset aiheet aiheuttaa. Niin mä suosittelen ehkä Mayhemia ehkä enemmän siinä vaiheessa kaikille, koska Belko Experiment on kuitenkin semmoinen aika perus ison luokan rahaleffa, missä tapahtuu paljon, kun taas se Mayhem oikeasti, it's really a Mayhem movie oikeasti. Mutta mä kuitenkin tuli tätä katselemaan samat niin kuin hommat mieleen mullekin, mutta Squid Game kuitenkin ottaa semmoisen vähän niin kuin tiipimään vastakohdan, just näiden hahmojen tarinan sisältä, mikä takia ne on siellä, mutta myöskin se, että mikä niitä linkittää sitten toisissaan. Ja sitten niin paljon kuin tämä sarja oikeasti menee eteenpäin, niin se oikeasti rupeaa heittämään semmoisia julmia ratkaisuja oikeasti pöydälle, että nyt meillä näillä säännöillä, jos et luota tähän sääntöön tai usko tätä sääntöä tai tee tätä sääntöä tai mietitään pelin säännön mukaan, you're dead. Että niin kuin tyyliin pienessäkin hommassa rankaistaan aika julmalla kädellä. Ja mä tykkään siitä, miten tää on niin värikäs paikka, tää niinku tuntuu, täällä on kaikenlaisia taustalla, kaikkea aurinkoa ja muuta tämmöistä herkkää. Mut siinä vaiheessa, kun se ensimmäinen leikki tulee, se liikennevalot leikki, niin porukka rupee menemään sinne lähelle sitä hahmoa. Ja sitten kun se pää kääntyy, niin näin pitää mennä. Ja jos yksikin aivosta yskähdys, niin puff, you're shot, you're dead. Niin se oli niin oikein silleen, että holy shit, oikeesti, this is gonna go where it goes. Ja et niinku, mä oikeasti tykkäsin tästä, että mä haluan tämmöisen sarjojakin vähän lisää, mikä niinku yllättää ideoillaan, että voi näyttää samanlaiselta, mutta oikeasti pitää löytää myös semmoista, mikä harvoin on niinku edessäkään. Ja itse tämä päähahmo tosissaan näyttelee Lee Jung-jae, on oikeasti hyvä tässä pääroolissa. Mä tykkäsin tästä hahmosta tosi paljon, miten se evolvoituu matkan aikana. Ja mihinkä se oikeasti harppaa hahmona. Ja tässä on muitakin semmoisia hahmoja, mitkä niin kuin oli itselle semmoinen niin kuin harmi, että nekin oli tässä koko hommassa mukana. Just tosissaan
tällä hetkellä suureen suosioon Instakin kautta on päätynyt tämä Jung Hoyeon, tai Jung Hoyeon, miten tässä lausutaan tämä nimi, joka näyttelee Kangia, joka on tosissaan tämä yksi näistä kilpailijoista, jolla on sitten vähän erilaisempi oma menneisyys sitten, ja tosissaan, onko se, ei se ollut hän, vaan kumpi se näistä oli toi. Taisi olla Hailey Kim, taisi olla tosissaan tämä yksi näistä, joka niinku oikeasti vaikutti myös semmoista mielenkiintoiselta näistä hahmoista, mutta kyllä niinku ehdottomasti tämä Hideo Kimuran Il Nam oikeasti oli mun mielestä sarjan niinku ehdottomasti se kiinteä hahmo, mikä niinku oikeasti teki sarjan katsomista oikeasti mieltävämpää ja oikeasti vähän semmoista niinku toisemmasta hyvää lämpöä puoleen ja toisiin niinku hahmona itsenään. Mut päällisin puolin mä pystyn suosittelemaan tätä näin, että tää ei kuitenkaan jätä semmoista pitää niinku pahaa makua kuitenkaan suuhun, että jos kiinnostaa katsoa Squid Game, niin ei muuta kuin Netflix-tilaukseen ja tsekkailemaan ja antamaan sitä omia mielipiteitä. Mä en ole vielä päättänyt oikeastaan skorea tälle sarjalle, mutta kun mä annan kuitenkin 7.7 Midnight Massille, niin mä nostan tällä vähän tasoa vähän korkeammalle ja tehdään pisteytyksiä, niin mä voisin antaa tälle 8.40. Eli se ei nyt ei ihan harppaa. Siinä 9.0 maailmaa on vielä, mutta sanotaan, että muutama semmoinen asia mulla pikkusen hieman vähän tökkii tarinallisesti ja dialogipuoleisesti. Ja mä katson tämän dupattuna. En katso tietenkään. Mä katson tämän ihan alkuperäisesti kielellä. Ja mä kuulin jotain juttua, että alkuperäiskieli tähän verrattuna on vähän erilaisempi, kun taas dupatussa sitten on enemmän syvennystä, mikä on mun mielestä silleen, okay, that's interesting. Mutta silti kuitenkin tästä jäi semmoinen mielenkiintoinen fiilis päälle, että jos jatkoa tekevät, they can do jatkoa sille. Mutta mä oon vähän sitä mieltä, että tämä Osborn päättyy vähän hienompaankin hetkeen. Mutta let's see what happens. Mutta hei, tää on tässä näin, käykää tsekkaamassa Squid Game huomenna, eli perjantaina minun taas katsokaa tätä videota, puhumme jälleen kerran kauhuleffasta ja Instagram ja Facebookin äänestyksen puolesta, kun oli vaihtoehtoina tosissaan H2O, tiedemme viime kesänä, ja House of Haunted Hill, ja sitten on toi Bloody Mary, viettelevä vampyyri, voiton vei, tiedän teidän viime kesänä, ja sen arvio tulee teille huomenna tänne YouTubeen seurattavaksi. Ja voin sanoa, että mä en nähnyt tätä elokuvaa hyvin pitkään aikaan, ja mä haluan kokeilla tämän itse tuoreeltaan, ja antaa samat mielipiteet sitten sen kautta. Mutta ei mulla muuta, palaamme taas asialle huomenna kauhean nurkkaan. Uuu.